En mä nyt. Mä voin tossa sitten. Joo, mulla alkaa vasta 11, niin on aina silloin tällä tämmösiä vähän iltapainotteisempia vuoroja, niin mä oon tässä vasta niin menossa. No tässähän se vasta niinku alkaa, että olikohan mulla, mä just mietin, että oliks mulla viime viikolla viimeinen semmonen yksi opiskelupäivä. Ja nyt sitten niinku, nyt ne sitten loppui. No kyllähän toisaalta ne kyseli töissä, että kuinka sä nyt alat kalailleen 100%. mutta et silloin varmaan sen niinku opiskelujen takia niin en ehkä niinku sais enää jatkaa, mutta nyt kun Leevihän aloittaa sen koulun, niin kyllähän mä pystyisin tekemään sitä taas sitten niinku sitä lyhyempää viikkoa niinku sen takia, et eihän työnantaja siitä voisi kieltäytyä. Niin, että jos se sitten niinku näyttää siltä, että haluaisin jatkaa vaikka 4-päiväistä viikkoa, niin se niinku sitä kautta sitten pystyisi hakemaan, että oliko siinä sitten 2 kuukautta ennen pitäisi sitten kuitenkin työnantajalle siitä sitten ilmoittaa, mutta se on vähän, jotenkin toi syksy on vähän vielä sillä auki, että en ole vielä osannut päättää, että miten se tekisi. Niin. Kyllä. No en mä tiedä, nyt tietysti kun on niin paljon kaikkea, niin ei tässä ehkä niinku kaipaakaan mitään muuta. Niin, että kunhan nyt yrittää niinku työpäivistä selviytyä, niin nyt ei ehkä ole semmoista niinku hätää, että ihmisillä. Juu. Niin. Joo, ei semmonen nyt kiire tai hoppusen asian kanssa oo, että kyllä ehkä niinku jossain kohtaa. Nyt kun on paljon kaikkea, niin ei ehkä niinku nyt tähän vaiheeseen tarvitse.